Hello there. We are back in business, and today is a very special day. Today it's Jarkko Ahola's birthday, and happy birthday, Jarkko. Paljon onnea sinne. Toivottavasti on ollut erittäin hauska päivä. Ja, today we are celebrating with a strong coffee, but of course I'm trying to pick up a so cool song with Jarkko's Teräsbetoni era and Metallisydän. I think it is an absolutely amazing song for the, on today. And, but let's continue with Teräsbetoni and Jarkko. And after the song, we came back here my studio. Laskeutunut, sammunut on tuli viimeinenkin. Sydän yönä aika tullut on käydä yksin taistoon. Sillä rinnassasi hakkaa sydän metallinen. Katson tähti taivaalle, puhun kaatuneille. Moni vielä kuolee vuoksenne, kun nyksin on, eikä toivoa näy. Oot voimaton ja raskas taakka käy, et luovutta saa, sillä rinnassasi hakkaa.
Wow, that was absolutely amazing. Our metal card has an absolutely fantastic voice, and I really hope you, Jarkko, have a so cool day and once again erittäin hyvää syntymäpäivää. But hey guys, thanks for joining my channel, and see you guys later with these reactions. Bye.